Huomenta ja tätä liikkeeltä ja laitetaan tämmönen kampanja nyt pystyy. Elikkä tämä kampanja niinku tai kilpailu oikeastaan. Kaikilla, kellä on nyt pottukoira kalamitta, niin voit osallistua siihen. Ja heinäkuun loppuun asti laitetaan tämä kilpailu niinku, siellä se päättyy ja arvotaan. Siinä on palakintona sitten niin Deeperin perusmalli 3.0. Ja homman nimi mennään näin, että eli kaikilla kerran mittatarra ja ketkä siihen mennessä suopi tämän tilasten mukana, niin menette kallaan, saatte kalaan ja otatte tällä mitalla mitään paljon, minkä mittainen se kala on, valokuvaa siitä ja lähetätte sen minun sähköpostiin pottudog@gmail.com. Ja heinäkuun lopussa, niin näihin kesken, niin pisin kalaa. Kuka on saanut pisimmän kalan, niin tullaan voittamaan sen Deeperin. Ja siinä on hyvä pähkinä niin kuin lähteä kalastamaan. Ja siellä on semmoinen palakinto sitten, Bob. Semmoinen palakinto on pähkinänä, että pisin kalaa tällä mitalla mitattuna, niin voit. Ja tosiaan sinne heinäkuun loppuun asti laitetaan se kilpailu voimaa. Lasse, onko sillä tulla niitä itikkamyrkkiä tuolla kuopissa? Näytätkö sen? Katsottapa tuolta, niin meillä on semmoista spesiaali itikkamyrkkyä. Ja se ei ole mitään offia, vaan se on semmoista spesiaalia. Mennäänpä tänne, niin ei kuulu tuolta mölyä. Siellä on kanssa tämmösiä kaikkee spesiaalituotteita. Puukkoja. Tuolla on spesiaalikahvia. Ja sitten on tätä spesiaali itikkamyrkkyä. Tämä haissaa terveys. Niin se haisi. Siinä on pikiöljyä ja se on siimalle ystävällinen, ei pillaa siimoja niin kuin nämä perinteiset offit ja muut. Yksi maahantuja Suomessa ja meillä on se verkossa myynnissä ja tällä liikkeellä. Tämä on vissiin toimivasti. Se on toimiva, se on testattu. Niin tämän näköinen itikkamyrkky. Nordic Summer. Ja se pitäisi olla parempata kuin nämä perinteiset itikkamyrkyt, mitä kaapulta suopi. Tämä ei tosiaan siimolle tie käsien kautta, niin jos siima on mennyt, niin siima ei mene pilalle. Ja kalastajallehan tämä on tämmönen niinku tärkeä, jos perhohommiakin, niin sillä jos se ryttekössä on, niin pitää olla semmonen myrkky, joka ei sitten käsien kautta mene siimoja pillosta. Mutta tämä minä voin ottaa sitten testiin jossain kohdin, kun itsekin kuhtuta myrkkejä. Näitä on tosiaan sitten kanssa erikoiserä, että näitä yksi mies tekee niin kuin itse, niin niitä sitten suopi semmoisen tietyn erän aina kerralla tänne meillekin myyntiin. Mutta ei siinä mitään. Piapontti nyt oli tässä tämä kampanja ja näin pois. Mutta lopetellaan näihin kuvia tunnelle.